Oikein mukavaa aurinkoista ja melkoisen vilpoisaa perjantai-päivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Itse asiassa ei vielä päivää, mutta aamupäivää. 10.35 on tiuku. Joo. Kokeillaanpas, mitkä on tällaisen viliposen perjantai-aamupäivän pelien meiningit. Tuokin tutummalla pelillä starttaillaan. Oho, on muuta pikas. Niinpä olikin. Okei. Voin sanoa, että tämä epävakkaus on huono. Ja niin se olikin. Niin se olikin. Juu, siellä on 28 astetta pakkasta. Onneksi ei ole aivan semmosia tavallaan tulipalopakkasia, mitä oli silloin ihan alkuvuodesta. Tammikuun alkuvuodesta. Lähempänä 40 huiteli. Niin. Onneksi nyt ei ihan semmosia. Kyllä tämmösetkin pakkasit kyllä riittää. Hyvä. Onko viikonloppu? Viikonloppupeli. Pikku keltainen sen ylös. Ei! No niin. Ja Wild Wildokan ei takaa vielä karkkaa. Lisää Wildeja. Ylös, pikku keltainen. Ei! Rähmä. Yrrriityksen tynkää. Latastaan vielä pari hyvää kiekkaa. Vai pitäisikö painaa tämä koko... Nyt hyvä! Ei! Ui hitto! Tähän koko olisi tullut... Vaakatason tötterö. Painetaanko koko... Deposiitti. Reaktuussiin. Niin me taidetaan tehdä. Niin se tehtää saveen. Voi harmi. Siellä on luhari. Kattokaa. Kun ei konnektausta. Tehdään näin. Let's go away. Kävi miten kävi. Kyllä se karkaa. Loppujen lopuksi meillä on balanseja noin 1000 euroa. Nimittäin tupla piikin piska. Se on... fakta. Ja luhariahan sieltä tarjoillaan, mutta sitä me emme tule saamaan. Tää on huono. Tää on huono. Ei minnekään. Ei kerta kaikkiaan. Ei oo paljon. Ei. Kokeilen tässä tämmöistä käänteistä. Ei minnekään. Hei, ei oo karta. Ei todellakaan. Ei näkee jo miljardin kilometrin päähän. Ei minnekään. Ei kerta kaikkiaan. Joo, trollas pinkkivilkulla. Ei oo karkas. Käänteiden psykologiani ei aivan riittänyt maaliin asti. Lähellä on.
Ehkäpä, ehkäpä pientä viikonloppu meininkiä. Havaittavissa taas kerran. Mut ei kuitenkaan Salte ole, tiedättekö, ihan silleen sukkana. Odottakaapas pienen pieni hetki. Näköväsen tossa jääkuopilla alkaa ruveta kurkku kuivamaan ja suu kuivamaan tässä höpöttelyä. Käyn hakemassa ton Pepsi. Hetkinen, mikä se oli? Pepsi Maxi Limeekö se on? No, tölkin kuitenkin, mut ei lonkerot. Pikainen ASMR-pätkä. Kuunnelkaa. Siihen pikkukeltaista kattokaa. Noin, hyvää. Jatkuu, mutta tämä on valitettavasti huono. Tämä on kolmonen. Kuka ties? Noniin. Makutestissä. Noin 5 senttimetrin mittainen halkaisija on ehkäpä noin senttimetrin, eli ei mikään mahdoton jööti. Chili, suolakurkku. Ai niin, täytyykö sitä hieroa? Arvosanaksi 4/5. Hyvä oli. Sitten Pepsi Max Lime Maximum Taste No Sugar. Lappas pomppailemaan sieltä pöntöstä nyt. Keskelle semmoseen mukavaan spottiin. Pinkkien ympäröimään turvalliseen ja rauhalliseen pesään. Otetaan vielä toiselle. Tää on kyllä tosissaan ihan oikeesti hyvä. Pepsi Max Lime. Mä tykkään. Eikös noita oo tota... Mikäs se on se toinen? Mangoko se on? Niin siitä en kyllä. Se ei oo oikein. Toi on toi Lime. Todella hyvä. Käydäänpäs kuulkaas. Totta. Wild Framesia kokeilemassa. Karka on nytten aamupäivä unilla. Alkuun vähän oli semmoista meininkiä, mutta... Wakey! Ollaanko täällä yhtään virkeämmällä tuulella? Tää on 40 sentillä. Siinäpä olisi ollut nyt wildcardi tuohon noin. Oli sanomassa, että tuossa alussa oli vaileja myöskin aika reippaa. Wildcard. Ei minnekään. Se on.
tässä on näitä valmiita juttuja, niin, eli vaisia, niin silloin vain kaartia, että se kollektaa. Nyt vaikka tähän näin pötky lisää vai kaartia, kun tarkoitin vaisia. Viltejä. Voita panoksesi jopa 7000 kertaa. Se, siihen tarvitaan kyllä kunnon viltkardi. Ei, tuo on pikku pois rykässyt. Nyt! Ei. Siellä on paikkoja. Noni! Ei. Miksi et laukua? Kattokaa, tohonkin wildcardi. Tähänkin wildcardi. Ei. Ja wildcard tulee niinku silloin, kun täällä ei oo mitään wildia. Ja on aivan surkea. Wildcard. Minähän sanoin, silloin kun tässä ei ole vaihtoja, tulee vaihtoja, on aivan surkea. Ei olla täälläkään tota pelissä oikein nyt. Pirkään mällä tuulella. No, se on välillä. Ei tämä niinku yllätyksenä tule, eikä yllä. Välillä voittaa erittäin hyvin, välillä voittaa aivan megalomaanisen hyvin, ja välillä näin myös häviää. Näin ne hommat toimii. Loppu. Kyvä, melkein kyvä. Käydään vielä karkaan. Reaktuussiin, ei karkaan. Karkaan tuulsiin, vaan reaktuussiin. Siitä noin. Otetaan vielä ihan järkyttävät nousut. Kattokaa, mähän sanoin. Lopussa melkein tonni. Se muuten toteutuu. Siitäkö lähtee buildaamaan? Kohti. Iloista kiloista. Pikku punaisia noista. Ois pitänyt tulla pikku punaisia. Satu. Vähän niin kuin lisää vaihteja. Ja todennäköisesti Big Winkin. Big win. Tällä kertaa kävi näin. Ja näin nämä pelit toimivat. Ei pidä hermostua eikä pettyä. Vaan mennä kohti uusia pettymyksiä. Ei tulissa näillä toimii. Välillä näistä voittaa ja välillä sitten häviää. Ja näin sen kuuluu ollakin. Niin. Minä toivottelen kuulkaas kaikille äärettömän mukavaa perjantaita. Ottakaa te megalomaaniset voitot, kun minä täytän reaktuussia. Ja. Näin ikkäästi. Niin. Katellaan tossa tota, vaikkapa sitten ensi viikolla, että josko pärähtäis vaikka jotain ruokatestivideoakin, niitäkin on pyydelty. Tässä vielä 20 senttiä, niin mä kerkiä tässä höpötellä pikku hetken. Niin todellakin, ruokapätkiä on pyydetty, niin vois olla, ehkäpä. Viikolla, jos jotakin testin tykkää sitten tulisi. Näin. Mutta todellakin kaikille mukavaa viikonloppua. Jos pelailette, suuria voittoja. Minä täytän, ottakaa te pois. Ja tällä viisiin. Niin,
käynnissä tämän ihmeellisen pään. Kohta tulee tuplapinkit ja 300 jöröä ja video jatkuu. Tai sitten ei. Sekin on mahdollista, että ei tule. Vielä yksi spinneroinen. Näin. Bujaa! Ei näin. Jep. Tällä kertaa kävi näin. Ja seuraavalla kerralla saattaa olla, että pätkähtää ruokavideo. Jonkunlaista testin tynkkää katsellaan. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Mukavaa viikonloppua kaikille ja megalomaanisia voittoja. Morjens.